Miten te tutkitte sitä kesyyntymistä ja mistä te haitte tietoa? Me kysyttiin sähköpostia, lähetettiin metsästä, ja kysyttiin siinä ja sitten kirjoista ja sitten netissä. Mitäs mieltä metsästäjät oli susista? No, se sanoi, että ei se ole koskaan ennen nähnyt sutta. Mitä se tarkoittaa, kun kuullaan moskeltiin suosireikasta? No, itse voi. Mitä se tarkoittaa? Tämä saattaa vaikuttaa ehkä yksinkertaisella. Haluaisin tuoda normikansalaisille sille, että miksi niin lentokone lentää. Miten 500 000 kilopainoa kone pystyy nousemaan ilmaan? Tuollainen tutkimusohjelma. Mutta nythän me voidaan soittaa pienolla D-duuriasteikko aina näistä nuolista. Mm. Eli silloin me pyörätetään pienolla ja soitetaan D, ees, tulee musta, fis, hea. Ja tähän tapaan ja kaikki muodit, kaikki kuuntelut, kaikki nyt pienolla. Niin me voidaan soittaa heti pienolla. Tää on aika näppärä. Tässä oli niin hyvää selkeää raportointia, että ootko ollut vertaisopettajana omalla luokalla kertomassa kavereille, että mistä on kysymys, kun puhutaan osakkeista. On meillä tullut sellainen, että äidin kanssa on just tunti piti opettaa joku aihe, muistaakseni. Joo. Silloin kun teitä sitä pääsisi, että siinä on vähän luokkia. Parempi paljon. No, varmaan pöytäkone. Tämä on riippuu vähän käyttäjänä. Joo. Jos tykkää matkailla ja haluaa koneen mukaan niin lähtöä, se on niin kuin ihan että entä pelikoneeksi? No, pelikoneeksi totta kai. Haluaisitko lähettää jotain terveisiä ensi vuoden kilpailijoille? Et kansi tehdä näitä tutkimuksia ja kansi lähettää niitä sisään ja oikeasti täältä saa niin hyvää palautetta, että niinku ei vaan sit työstä vaan myös itselleen ja mihin lähtee kehittämään. Et tässä ei voi hävitä mitään.